Vaatteella koreilee. Mutta hänestä tulee korkea, ylhäinen ja suuri, vaikka monet nyt järkyttyvät hänet nähdessään. Tuskin enää ihmiseksi tuntee. Niin kammottavalla tavalla he ovat hänet runnelleet. Mutta hän saa vielä kansakunnat ihmetyksiin. Ja kuninkaat ja vallanpitäjät hän lyö ällikällä. Sillä sen, mitä heille ei koskaan kerrottu, sen he saavat vielä nähdä. Mistä he eivät ole kuulleetkaan, sen he saavat kokea. Mutta kuka uskoo sanoman? Kuka ymmärtää Herran käsivarren voiman? Hän kasvoi Herran huomassa kuin vähäinen verso. Tuskin häntä edes huomattiin. Hyljeksitty hän oli ihmisten silmissä. Kipujen mies, sairauden tuttava. Kaikki kääntyivät halveksien pois. Ja kuitenkin hän kantoi meidän kipumme ja taakkamme. Ja me luulimme hänen kärsivän omien tekojensa tähden, vaikka meidän rikkomuksemme ne olivat, jotka hänet lävisivät. Nauloja löydä. Jotta meillä olisi rauha ja hänen haavoissaan olisi meidän tulevaisuutemme Muuttuuko se maailma nyt tällaisesta? Hän otti kantaakseen monien synnit. Ja pahan tekijöilleen hän pyysi